tulokkaiden pistepörssin kärkinimi. Onko tavoitteena? Tehopinnat jaettiin kuitenkin IFK:n miehille. Ei ollut puoli minuuttia ehti kulua, kun Mika Kortelainen rankaisi Kari Rosenbergia haparoinnista. Yritystä isäniltäkään puuttunut, ainakin peliin touhkunut Simicek piti huolen siitä, että kontaktia torstaan huippuottelussa riitti. HPK nousi tasoihin ylivoimalla, kun Tom Koivisto yllätti kauden ensimmäistä liigapeliään pelanneen Niklas Bäckströmin. Ottelun puhutuin tilanne tulee puolestaan tässä. Ex-HPK-puolustaja Brian Rafalski iskee ylivoimalla IFK:lle maalin, mutta miten on peliajan laita? Hämeenlinnan hallin uusi tulostaulu ei nimittäin päästänyt inahdustakaan, vaan se alkoi laskea suoraan erätauon aikaa. Kun summeri ei pärähtänyt, oli Rami Savolaisen tuomio 2-1 osuma IFK:lle ajassa 19.59. Kohumaalin juonineet Rafalski ja Mika Nieminen jatkoivat väkevästi ja taas syntyi tulosta ylivoimapelissä. Jan Chalon viimeisteli 3-1 helsinkiläisille. Aina ei kuitenkaan ylivoimapeli vieraalta sujunut ja niinpä Pärssinen pääsikin näyttämään kolmannessa erässä niitä taitoja, jotka ovat nostaneet hänet tulokaspörssin kärkeen. Kavennusta pidemmälle ei kerhon potku kuitenkaan riittänyt, vaan Jarkko Ruutu täräytti tyhjiin loppuluvuiksi 4-2 vierasvoiton. Maalivahtien torjunnat kertovat kuitenkin omaa kieltään HPK vimmatusta yrittämisestä. Kansaa oli katsomossa mukavasti yli 4600.